necessarily revenge. We would like to get through to the last eight. That's our main objective. If we win the game, obviously we will be delighted. Así que si me toca hacer un gol o si alguno de mis compañeros hace un gol, seguramente lo vamos a festejar. Argentiinan ja Englannin välinen pudotuspelien ensimmäisen kierroksen ottelu oli hyvin värikäs. Taitavat joukkueet kohtasivat toisensa, yksilöt taistelivat toisiaan vastaan ja kummallakin oli erinomaisia tilanteita. On Batistutan tilaisuus viedä joukkueensa johtoon. Ja tekee sen, vaikka Seaman menee ihan oikeaan suuntaan ja on tehdä rajun pelastuksen, mutta Batistuta tekee heti ottelun alkuun rangaistuspotkusta 1-0 johdon Argentiinalle. Jälleen Owen pääsee täyteen spurttiin ja hakeutuu sinne itse rangaistusalueelle. Ja sama reaktio tälläkin kertaa, nopeus palkitaan. Gerard laukomaan palloa kohti Carlos Rojan vartioimaa maalia ja tekee tempun. Varmasti ensimmäinen pallo Argentiinan maaliin tässä turnauksessa ja tilanne on tasan, molemmat maalit rangaistuspotkusta. Taisi olla Sol Campbell eikä Instrum siinä varjossa. Ja sitten Owen taas suorastaan menee siinä molempien vastustajien ohi ja tekee hienon maalin. Siinä on sekä Roberto Ayala että José Chamot täysin pujottelukeppejä ja Michael Owen tekee tämän turnauksen ehdottomasti upeimman soolosuorituksen. Nopea kinttuinen Michael Owen Englannille 2-1. Hyvä siirto siitä tulee ja Sanetti saa paikan. Erittäin yllättävän ovela ja aivan taatusti pelaajalle, jota kukaan Englannin joukkueessa ei kuvitellut maalin tekijäksi. Sanetti pelataan tosi hienosti tässä tilanteessa vapaaksi, 2-2. Ottelu sai kuitenkin dramaattisen käänteen. Argentiinan Diego Simeone taklasi David Beckhamia voimakkaasti ja tämä kuittasi tilanteen Simeonelle ja ottelun erotuomari Milton Nielsen näytti Beckhamille punaista korttia. Tämä tapahtuma käänsi koko ottelun ja käänsi sen lopulta niin, että Englanti putosi jatkosta. Ratkaisua haettiin huippujännittävällä rangaistuspotkukilpailulla. Vaihtomiehenä tullut Sergio Berti vastaan David Seaman. Yksi yksi. Hernan Crespo. Ja Seaman torjuu. Ince on yleensä vuoren varma näissä tilanteissa. Mutta ei tällä kertaa. Eli seuraavana Veron. Ja se on siellä Sierrarin tasolla tämä pilkku. Nyt kannattaisi ruoan olla ihan hiljaa maalissa ja keskittyä torjuntaan. Muuten saattaa tulla toinen kortti. Ja lähellä se torjunta on, mutta Mörson tekee maalin ja tilanne on 2-2. Ja sitten Gallardo. Rouva maaliin. Ja näin Owen lataa tasoitukseen 3-3. Roberto Ayala. Neljä, kolme. Tästä on Bätin onnistuttava, muuten tämä leikki päättyy tähän ja Argentiina jatkaa. Ja näin siinä käy. Tälläkin kertaa käy niin, että viiden ensimmäisen laukojan kohdalla tilanne ratkeaa. Bätin kohdalla paineet purkautuvat aika huonoon sijoitukseen. Ja näin Roa yltää torjuntaan, joka takaa sen, että Argentiina pitkien vaiheiden ja monien vaikeuksien kautta sittenkin kuittaa voiton vastustajasta Englannista, mutta vasta rangaistuspotkukisan jälkeen. No Englanti ei pärjää kovin hyvin näissä rankipotkukilpailuissa, ne on kolmas kertaa suurkisoissa 90-luvulla.